No hei vaan. Tällä kertaa katsotaan Audacity-äänitysohjelman käyttöliittymä. Mulla on tässä esillä Mac-versio ja Windows-versio. Ja kuten huomataan, niin ne on täysin identtiset käyttöliittymänsä osalta. Eli täällä on nappulat samoilla paikoilla, hallintalaitteet samoilla paikoilla molemmissa. Jos nyt jotain pientä eroa hakee, niin Windows-versiossa on tuolla nuo pyörijät painikkeet ja Macissä ne on sitten tuommoiset enemmän neliskulmaset. Mutta toiminnot ihan samat. Ja lähdetään käymään läpi tuota Audacityn käyttöliittymää. Tässä vasemmassa yläkulmassa on nämä peruspainikkeet ja nämähän näyttää ihan normaalilta tuommoiselta CD-soittimen painikeryhmältä. Paussi, play, stoppi, kelaukset alkuun, loppuun ja sitten tuo äänityspainike. Eli äänitys käynnistyy silloin, kun tästä klikataan. Sitten tässä vieressä on tämmöinen ryhmä erilaisia työkaluja. Valintatyökalu, verhotyökalu, piirtotyökalu, suurennuslasi, zoomaustyökalu, aikakorjaustyökalu, tällä voidaan siirtää ääniraitaa ja monitoimitila. Palataan näihin myöhemmissä ohjeissa lisää. Tässä sitten on ulostulon tasot, sisäänmenon tasot. Tässä voidaan siis tarkkailla, meneekö ääntä sisään. Jos klikataan tästä noin, niin tuossa palkki alkaa reagoimaan. Nyt kun tuo liikkuu, niin silloin kaikki on kunnossa ja ääni menee sisään. Sitten on ulostulon tasot ja sisäänmenon tasot, eli tästä voidaan säätää tuota mikrofonin voimakkuutta, raahataan tuota palkkia vasemmalle tai oikealle, miinuksen tai plussan puolelle. Ja tässä alempana on sitten vielä muita työkaluja, leikkaus, kopiointi, liittäminen, eli leikepöydän työkalut. Sitten tässä on vielä audion säätämiseen liittyviä työkaluja. Ja hups-nappula, kumoa, tee uudelleen. Ja tässä Synclock-nappula, jolla voidaan synkata nuo raidat, eli lukita ne toisiinsa. Sillä tavalla, että jos jotain raitaa liikuttaa, niin toinenkin raita tulee mukana. Sitten tässä vieressä on lähennä ja loitonna näkymät tuonne raitaan, eli jostain yksittäisestä raidan kohdasta voidaan zoomata lähelle tai kauemmas. Ja tässä voidaan taas zoomata näkymä valintaan. Ja tässä sitten sovittaa näkymä koko projektiin. Tässä vieressä on toiston nopeusvalinta, eli tässä voidaan hidastaa tai nopeuttaa toistoa. Ja sitten voidaan kuunnella tuo haluttu nopeus painamalla tästä Play at Speed-nappulaa, eli toista valitulla nopeudella. Ja sitten täällä alhaalla on nämä ääniasetukseen liittyvät työkalut. Tämä ensinnäkin, tässä tämä ensimmäinen, mulla Macissa lukee tässä Core Audio, Windowsilla on oletuksena MME-asetus, joka onkin varmin Windowsin puolella niin, että äänet toimii. Tämä on siis se rajapinta, jossa Audacity keskustelee noiden äänilaitteiden kanssa. Tässä on sitten se äänen ulostulo. Mulla on tässä tällä kertaa Edirol FA valittuna äänikortti, mutta jos katsotaan, niin siellä on muita vaihtoehtoja. Sisäänrakennettu ulostulo tai sitten Logitechin USB headset. Sen vieressä on sitten äänen sisäänmeno. Täälläkin mulla on tuo Edirolin äänikortti valittuna, mutta voisi aivan hyvin olla sisäänrakennettu mikrofoni tai sisäänrakennettu sisäänmeno. Tai sitten tämä Logitechin USB-headsetti. Ja lisäksi täällä on vielä äänityslaitteena mahdollisuus valita tämä Logitechin kamera, jolla nyt tuossa kuvaan tätä live-kuvaa. Ja tässä sitten valitaan vielä tuo sisäänmenon kanava. Nyt kun mulla on tuossa tuommoinen äänikortti valittuna, niin siellä on aika paljon näitä sisäänmenokanavia.
Tässä normaalisti kannattaa käyttää ihan vain yhtä. Mullakin on tässä nyt yksi mikrofoni, johon puhun, niin se on aivan turha ottaa stereoraidalle, koska se vaatisi tuplat enemmän tilaa tuolta tietokoneen muistista. Mä muutan tämän siis tähän ykköseksi monoksi. Eihän mulla mitään stereoääntä tuonne sisään mene. Se näkee siitäkin, että jos klikkaa tuossa yläpuolella tuota sisäänmenon tasoja, niin tuossahan on ainoastaan vasain kanava, jonne tuota ääntä menee. Tämä oikea on tyhjä, eli se jäisi ihan turhaksi taakaksi tuonne, jos valitaan täältä stereo. Eli jätetään monoksi tuo. No, tässä alhaalla tämä iso ikkuna, niin tämä on sitten se varsinainen työpöytä, jonne niitä ääniraitoja tulee. Sen alapuolella on vielä jotakin säätimiä, projektin tahti, mielenkiintoinen suomennus. Täällä voidaan valita siis tuo hertsiluku, ja siellä oletuksena on tuo 44100 näytteenottotaajuus. Ja sehän on normaali CD-oletustaajuus, joten voidaan antaa sen olla tuossa. Tässä on sitten näitä valinnan alkuja, loppuja, paikka äänessä, valikkoja. Voidaan valita, millä tavalla ne haluttaisiin näyttää tuossa. Ja äänitys käynnistetään tosiaan painamalla tuota äänitä painiketta. Kokeillaanpas. No niin, nyt äänen pitäisi mennä sisään tuonne. Ja niin kuin tuosta palkista huomataan, niin kyllähän sitä sinne menee. Eli tämä periaatteessa toimii ja voidaan ruveta äänittelemään.